Ja tästä lähtee My Day sairaalassa, eli mä siis heräsin tässä kohtaa ja anteeksi, että tää tosi myöhässä on tosi pahoillani. Mut siis tässä kohtaa mä vasta heräsin ja aloin valmistautumaan lähtöön. Mulla oli tuo päivä siis nukutus mun muistaakseni. Ja no mä siis heräsin, mä en saa syödä yhtään mitään kuitenkin. Ja tässä me sit ollaankin menossa sinne, että mä nyt nousin auton kyytiin ja oon valmis menemään. Mä oon ihan hirveän väsynyt vieläkin, koska mä siis vasta heräsin ja mä en olisi jaksanut herätä niin aikaisin, mutta oli muutenkin koulu auki, joten olisi muutenkin ollut pakko herätä. Ja no, tässä mä sit ootan, että pääsen nukutukseen. Ja mutta just kettu laitteisiin kiinni, joten tässä mä sit vaan ootellaan, että miten tässä sitten käy. Ja tässä mä sit onkin päässyt heräämästä ja syön viimeinkin ensimmäisen ruokani. Ja sain sit vähän tämmöstä kaakaota, vadelmaa kaakaota ja erilaisia piimehuja ja ties mitä äiti antoi. Ja tämmönen pizza. Joo, ei se paljon mitään. Ja joo, mä en tiedä kuuluuko tästä tausta-äänet, koska mä oon koulusta äänittämästä tätä, mutta kuitenkin. No, tässä pitää nähdä vähän aikaa, kun mä syön, että tyytyväisenä. Et erittäin mukavaa. Saa syödä viimeinkin jotain, kun ei oo koko päivänä syönyt yhtään mitään. Ja tää video kestää nyt. No kuitenkin tässä kohtaa pääsinkin jo kotiin, että joo, ei siinä oikein muuta oo siinä päivänä nukutus ja niin edespäin. Mulla on tosiaan tulossa ensi kuussa Veikkaus. Saattaako sinä päivänä teen vielä videon, koska se on viimeinen kerta, kun mä käyn siellä sairaalassa evitusta mukaan tuolla käytiin. Ja tässä sitten taas seuraava aamu ja seuraava päivä. Eli tää on seuraava aamu. Eli me lähdetään taas seuraavan päivänä, eli tää on tiistai-aamu. Menossa taas sairaalaan. Tuolloin mulla on erilaisia niinku sydänfiivelmiä ja sellaista. Ja niistä mä en tietenkään kuvannut mitään, koska unohdin. Hehehe. Mä oon yrittänyt vaan muistia. No mä en sivukas oo syöjä, ja tässä mä sitten syön tyytyväisenä viimeinkin, koska olen ihan hirveen nälkäinen. Pitää joku 4 tuntia syömättä. Sain viimeinkin syödä. Ja kuitenkin erittäin tyytyväinen olin tähän, että sain syödä ja niin edespäin. Joo. Tässä mä lähten tästä tunneen kohtaan. Kuitenkin erittäin tyytyväinen sain olla. Ja tässä taas nähdään vähän aikaa, kun mä syön tyytyväisenä nähtävästi. Hehe. Isoa klippiä sitten. Ja tässä mä olin sitten ilmeisesti käynyt jotain tekemässä. Mä en oo oikeastaan varma, mitä mä tässä kohtaa käyn tekemässä. Mulla on keskustelu tai jotain. En ole muuten yhtään varma. Saattaa muuten ollakin, että mulla on jotain keskusteluja. Tai sit se mun saattaisi sitä viitos kohtaa, mä en oo varma. Mä en muista tosta päästä yhtään mitään, koska sit on joku kuukausi. No. Mä tyytyväinen olevan. No, nyt päästään viimein taas kotiin ja tässä vähän aikaa puhuu, vaikka mun tukka nousee pystyy pistämään tukkaa, että äysitty mut eittää pois. Että joo. Jatkan äitystä myöhemmin. Hetki pieni. No niin, nyt tosiaan olen takaisin täällä. Ja mihin me nyt jäätikään. Tosiaan muistan vielä, että jäykin nauhoitus, jotenkaan joo. Ja täältä valmistin niin kyllä tästä kuutausta ääretkin päivä, joten älkää niistä sitten välittäkö, jos kuuluu. Mutta kuitenkin jatketaan eteenpäin. Eli tässä me tosiaan, tää on seuraava aamu kun lähdetään, tai siis vika-aamu ja niin edespäin. Ja sit mentiin. Ja tässä mä nyt ootan, että tää päivä ei mulla enimmäkseen pelkästään näitä kokouksia ja sellaisia. Että joo, tässä me sit ootellaan, että päästään niinku, mikä se oli, niinku katsomaan sydänultra joku semmonen, en muista. Ja tässä mä sit oon odottamassa, että joku lasten ja nuorten osastopuoli, minne me kävelee ja jostain syystä niin joo, anyways. Tutkittiin tosiaan sydäntä tai jotain. Tässä mä oon oottamassa. No, nyt mä pääsin sieltä pois ja ovat nyt tässä väessä jossain kokouksia, en oo ihan varma. Mutta ainakin ootanpa vielä kokousta tässä vielä, että juttelen aikuisten kanssa mun asioista, tai juttelin tosiaan, mutta kuitenkin tässä jatkuu tämä ja pääsin tosiaan sitten loppujen lopuksi, ja tässä näkyy vielä
mun ihana kellon soitto. Nautitaan tästä hetkestä hiljaa rauhassa yhdessä. Ja tosiaan tässä sitten vielä ilmeisesti ruvetaan, mutta mulla äänet pois päätyy että kuulette, olen pahoillani. Joten joo. Tässä mä soitan vielä kerran kelloa. Jipii. Olin siis todella onnellinen tuossa vaiheessa ja nytpä sit olin siis tässä tosiaan lähdössä kotiin ja mä olin erittäin onnellinen tuosta päivästä ja vielä pahoittelut, että tää tuli vähän myöhässä. Kuukauden myöhässä kai tai jotain. Joku kuukauden myöhässä kuitenkin, mutta on sit tosi pahoillani, mutta tää on nyt tässä kuitenkin. Et joo. Mut tosiaan tässä mä nyt sit oon kävemässä kotiin ja kävemässä taksille. Tässä mä oon taksikyydissä. Ollaan lähdössä liikkeelle takaisin Jämsänkoskea kohti. Ja oli muuten erittäin mukavaa. Vielä kerran pahoittelut siitä, että tää tuli myöhässä. Ja toivottavasti te nautitte tästä videosta. Ja vielä kerran pahoittelut, että tää oli myöhässä. IMS, mut moi!